Moikka moi! Täällä on Opa ja Miksu. Me tehdään tänään urheiluvideo, se liittyy säbään ja me tehdään sählyvideo, joten mennään videon pariin. No niin, Mikki on nyt tuolla sählymailla kädessä ja nyt me näytetään, että mitä me tehdään. Eli ensimmäisenä 5 pomppua. 5 pomppua siinä mailan kanssa ja sitten vedetään noita kiekkojen välistä vedetään. Sitten ympyrä tuosta ämpärin vierestä, sit tuut sieltä sivukautta, sit sä vedät jonkun hienon kikan sinne ämpärille, sit tulee tänne tarkkuusammuntaan, sit sä yrität ampua noihin, ylimmästä kaikista saa 1 pisteen, sit tuolla on toi koripalloteline, ja jos sä sinne saat sisään, niin siitä tulee 2 pistettä. Joten mennään videon pariin. No niin, nyt Miki aloittaa, ja N, Y, T, nyt. No niin, Onni on nyt tuolla yrittämässä rikkomassa mun aikaa, mutta se onnistuu. Onko Onni valmiina? Paikallani! Valmiin! Menee ainakin tällä hetkellä vielä. Sitten joku harhautuu. Siellä harhautuu siitä. Kaksikymmentä 9, 60.